Morjensta. Nyt tulisi tässä sitten tämä video siitä, mistä oli siinä aikaisemmassa videolla, eli se kirjahomma. En ole hirveän monta kirjaa, voin sanoa, että lukenut kokonaan. Yläasteella ehkä jonkun kirjan luin. Ainakin takaakaan, kun piti tehdä joku kirja esittely, mutta en ole ihan varma liikki lukenut silloinkaan kokonaan sitä. Tämä kirja, mistä nyt kohta vähän katson tätä ja näytän teillekin sitten, niin moni on varmaan tämän lukeen. Kirjan nimi on Kuningasmetsuri, eli Jaakko Pessisestä on kyse. Moni varmaan on tosiaan lukenut tämän. Tämä oli kyllä alusta asti tämä kirja, että piti lukea koko ajan enemmän ja enemmän sitä silloin, kun luin tämän. Tästä nyt on jo aikaa, kun taisin luin tämä, mutta ajattelin kuitenkin tästä vähän tehdä videoa. Joo, eli tästä kirjasta on tosiaan kyse, niin kuin äsken sanoinkin. Tämä on ollut kyllä melekonen mies. Niin metsuri hommissa kuin monessa muussakin hommassa on. Kineesin ennätysten kirjaan tosiaan on päässyt myös auton kaadolla ja olen nähnyt joskus YouTubessa, törmäsin silloin ennen kuin tämä kirja julkaistiin, niin joitain vuosia ennen, niin törmäsin tämä Jaakko Pessisen videoihin, missä se kaatoi traktorin. Ja olikohan semmoinenkin video, missä vaihtaa auton renkaa ilman tunkkia. Niihin törmäsin jo aikaisemmin ja sitten tämä kirja ilmestyi. Niin tämä oli kyllä semmoinen niin kuin mukaansa temppaava teos. En ole tosiaankaan mikään lukumies. Sen voin kyllä tunnustaa. Mutta tämä teos kyllä tempas mukaan. Nyt on nyt sitten muutamia on kuuntelua. Tai noita äänikirjoja on kuunnellut senkin jälkeen. Mutta tämä on ihan lukenut kannesta kantteen. Ja kyllä kun tämä olisi ollut vaikka yläasteella silloin kun oli, niin olisi ollut saatavilla tämmöinen kirja, niin olisi kyllä ollut ihan varmasti ainakin omalla kohdalleni niin valinta, josta olisin tehnyt silloin kirjaesittely. Mutta tämä on tosiaan niin vaillansa vertaa oleva mies. Olikohan, että 70-vuotiaaksi asti teki Aijaa, mikähän tätä on toinenkin kuva, niin 70-vuotiaaksi asti teki metsätöitä ilman yhtään sairaspäivää, niin se on kyllä voin sanota huippusuoritus. Ja aika moneen muuhunkin on sitten päässyt, että omaishoitajanakin on toiminut sitten äitinsä. Ja varmasti monta muuta hommaa, mitä en mainihe, mutta tosiaan YouTubessa törmäsin tähän kaveriin silloin. Ja YouTubesta löytyy edelleenkin ne videot, mitä on siellä saatavilla Jaakko Pessisen nimellä. Mutta joka ei ole tätä lukenut, niin kyllä suosittelen lämpimästi, vaikka ei lukuihmisiä oiskaan. Niin kyllä tämä oli kyllä mieleenpainuva teos. Aika lailla vaan vei mukanaan tämä teos. Mutta joo, eipähän siinä niin palataan tuossa tuonempana videoiden merkeissä ja eipähän siinä niin morjensta.